Inhoan sukkahousuja, rintaliivejä, kaalisopan, silakan, maksalaatikon hajua, riitaisia pariskuntia, hellepäiviä, allakkajuhlia, kaikenlaista paukuttelua, sori, nyt tää oli huono runo, mekkalointia, väkivaltaa, vääryyksiä, että tumppaudutaan liika lähelle, että tietyn ikäisenä pitäisi tehdä sitä ja sitä, eikä missään tapauksessa sitä, ainakaan itseään nuoremman miehen kanssa. Tullaan halaamaan, vaikka ei olla rakastavaiset. Kosketellaan lupaa kysymättä. Sanotaan leskelle, että kyllä se siitä. Aika parantaa haavat, ei paranna. Rakkaus ei ole sentimentaalisuutta, mutta lauluissa pitää hempeillä. Muitakin lauluja on. Ne rakkas parhaat virrat veks. Keskiluokka ei kestä julmuutta, helvettiä, se on teissä. Keijut ei pidä Bachista, Händelistä, niille pitää soittaa Wagneria, Griikkiä. Lehmät tykkää Mozartista. Kiitos, mun ääni loppuu. Mä luen vielä loppuun yhden runon nimeltään Miltä sota tuntuu. Minä tiedän, Basir, miltä tuntuu menettää koti, hyvästellä tutut tienot, rantamännyt. Tiedän, miltä tuntuu rasismi, saada turpaansa norjalaiselta karjulta, koska siirtolainen Tampereelta vie tehdastyöt potsfjudilaisilta. Mutta minä en tiedä, siis en tiedä, miltä tuntuu sota. Jos siellä lähdet juossemaan, niin siellä saat juossa Pohjanlahden saakka. Kyllähän perästulloa. Elä yhtä epäile. Kerrot tulleesi Välimeren yli, Basir. Etsineesi reittejä pohjoiseen. Sota ja pako, vaellus. Väärin ylitetty, ne huutavat. Elintasosurffari, juhlapaikan hakija, turvapaikka turisti. Toimittajat kyselevät sinulta yksityiskohtia. Muutut tunteisiin vetoavaksi opetustarinaksi. Viranomaiset katsastavat taustasi katsastusasemalla. Mutta minä kysyn, tahdotko sinä jokapäiväisen rauhan vai paremmat näköalat? Tahdotko jättää maisemasi kokonaan vai jälleen rakentaa maahan poljetun kotimaasi? Tahdotko kokea, ettei Jumalaa ole missään? Vai kuulla jonakin päivänä imaamin rukouskutsun ja kirkon kellojen soiton samaan aikaan päällekkäin yli kattoterassien? Haluan auttaa sinua, Basir. Siirrän tililtäni rahaa pakolaisen hyväksi. Lahjoituksesi avulla autamme Syyrian nuoria toipumaan sodan traumoista. He järjestävät sirkusaktiviteetteja pakolaisleirillä. Ja minä kun luulin lahjoittaneeni leipää ja vettä, jota Jordaniassa ei kohta enää ole. Haluan maailman heräävän vuoksesi, Basir. Ettet joutuisi lähtemään sieltä, missä olet syntynyt. Sieltä, minne kuulut. Ja missä tulet aina olemaan. Kodistasi. Tahdon puhua sinulle kuin kelle tahansa, pyydän, lakkaa haaveksimasta. Voit saada tältä rahaa, huoneiston, television, laajakaistan, puheaikaa, asumistuen ja toimeentulotuen, jos hyvin käy ja saat jäädä. Mutta enää et voi pelata tammea kylänmiesten kanssa, setripun varjossa, et illastaa lammaspataa suuren sukusi kanssa. Meidän pöytiimme kokoontuvat pikkuperheet tykönään. He syövät nopeasti, eivätkä he puhu syödessään. Tuijottavat lautasta tai selaavat älypuhelintaan, käskyttävät ronkeleita lapsiaan. Nyt se suu auki, saatana. Älä tule, Basir. Maahan, jossa vastassasi on oralle noussut totalitarismi, rakastajinaan talous, kriisi, laittomuus ja valvonta. Vahvalla asfaltilla päällystetty tie helvettiin. Vastassasi ihmisten välinen yksinäisyys, josta sinä et mitään tiedä. Mut jos siellä pysyt paikoillas, etkä lähde hitoilkaan,
Niin minkä hätekkö? Et sie sovi hänen kanssaan samaa monttu. Vaan jos siltikin tulet ja tahdot rakentaa meidän maatamme yhdessä meidän kanssamme, sanon sinulle tervetuloa. Se on tämän puolustussovan strategia. Kiitos. Yksi muuta vielä, jos sopii. Ja täällä mä sain yhden hyvän runon, mutta se ei ole vielä auki. Se nimi on Hiljaiset telttanuskat, mutta se on vielä kesken. Ei koskaan. Usein kos miessakin julistaa bubissa, ei koskaan yli 4-5 naista meille. Itse ovat järjestäjän jokainen yli 60. Minä vannon tahallani, ei ikinä miestä, jolla on alaikäisiä lapsia. Joudumme pyörtämään pyhät sanamme. Kiitos Kouvolalle. Tämä jättämäopestari on ollut ihan huippukokemus, eikö? Hyvä jättömaa.